tervepä taas pitkästä aikaa. Ei tullut vähän aikaa mitään videoa tehtyykään. Mutta tänään ajattelin sitten, että kun on taas pien keikka rupeama, niin nyt voisi tehdä taas pienet keikka-reissuvideot. Eli tänään ollaan lähdössä kohta puoleen kohti Helsinkiä, vanhaa jäähallia ja Black Boxia, eli Battle Beastin levyn julkkari keikalle. Ja siellä on tänään ihan mukava kattaus. Keikan aloittaa Tyrantti, sitten on Arion, Shaira, vai Shyra, miten se nyt lausutaan. Ja sitten tietysti illan pääesiintyjä Battle Beastin. Ja Battle Beastithän tuli tänään uusi levy, No More Hollywood Endings -levy. Ja pitihän sitä nyt jo heti puolen yön jälkeen Spotifysta sitten käydä vähän kuuntelemassa. Alku oli vähän semmoinen, että onhan siellä hyviä biisejä ja sitten on vähän semmosia, ei meikäläisen maku ihan niin meneviä. Mutta just tuossa oli vähän puhetta kotijoukkojen kanssakin, että sitten kun Battle Beast pistää niin kun pykälää silmää ja vauhtia lisää, niin sitten on niin kun hyviä biisejä. Siellä on tosi hyviä meneviä biisejä, mutta sit mun mielestä muutama oli vähän semmoinen, ei nyt ihan niin meikäläisen makuun, vähän sellaisia Slovaria AOR:n tyylistä 80-luvun synäpoppia tai sellaista. Mutta ei mitään. Ja tänään sitten lähdetään katsoa livekuntoa, että mikä se on. Ja ihan kiva, Minna ja Miinakin pääsee sitten ekaa kertaa Black Boxiin ja hallille. Me on kerran siellä käynyt, oliko se Amon Amartia katsomassa Black Boxissa, niin se oli ihan mukava konsepti, että saadaan niin kuin jäähallin kokoinen keikka sitten kuitenkin vähän niin kuin pienelle vähän niin kuin intiimimpä keikka kuin ihan iso jäähallikeikka. Mutta ei mitään, lähdetään reissun päälle ja sieltä sitten vähän lisää pätkää. Jes, näillä mennään. No niin, nyt ollaan sitten pikkuhiljaa päästy reissun päälle ja keli on mitä mainioin. Aurinko paistaa, pilvettömät taivaat, mikä sen mukavampa lähteä perjantai-rokki-iltaa viettää. Tässä on nyt kello kohta 5:30, puolentoista tunnin päästä aukia ovet ja Tyrantti aloittaa parin tunnin päästä, niin pitäisi aika hyvin ehtiä pelipaikoille. Ja jos nyt ei ihan Tyranttiin ehitä, niin ei voi mitään, mutta että kyllä nyt varmaan vähän ehitää kuulla siitä. Ollaan sitten päästy keikapaikallekin jo kun jäähallin viereen parkkiin ja nyt ollaan maksamassa parkkimaksuja. Lähdetään kävelemään sisälle päin ja just ihan ajallaan ollaan, kello on 6:40, että just ovet aukes, niin että se hyvin ehditään katsoa vielä Tyranttiakin. No niin, nyt ollaan sitten menossa jo hallille päin. Miinakin mukana. Ja tosiaan niin just hyvin ehittiin paikalle, että ovet on just auennut. Saa nähdä, että onko minkäännäköistä ruuhkaa. Eipä tää nyt ainakaan mitään hirvittävää väen paljoutta oo. No, ehkä ne ihmiset tulee enemmän katsomaan tai lähempänä sitten Battle Beastia.
been singing, I'm singing, say I heard you. I'm picking up the pieces, are you leaving you? Time to say farewell. We want to take a picture with you real fast. Can you put your arms out?